No terve, terve. Se viimeinen osa nyt toistaiseksi H-sarjalle. Huomenna hommat jatkuis sitten. Nyt eletään sunnuntaita, niin huomenna maanantaina hommat jatkuu tuossa G-sarjalaisen voimin. Se kävi 1500 tunnin huollossa nyt Joensuussa perjantaina. Palasin jo perjantaina uudelle palstalle sitten ja huomenna lähettävä sinne sitten. Mukava on kyllä ollut päästä tätä H:ta testailemaan järeämmässä väljennyksessä ja sitten myös järeämmässä aukossa, että ihan kaikki on nyt tullut testattua, mitä tällä koneella on hyvä päästä testaamaan ja pelkkää positiivistahan se on, että jotain parannuksen kohteita varmasti löytyy ja joku tykkää jostain ominaisuudesta ja joku ei niin, että pääsääntöisesti kyllä niin pelkkää positiivista sanomista itselle koneesta. On huoltoystävällisempi ja paljon tullut uudistuksia, mitä nyt ei tässä ajassa tietenkään kerkki oppi kaikkea. Kun myös tekniikkoa jotain uutta tullut, mitä nyt ei kanssa ole kerinyt opiskelemaan kunnolla, mutta niin kuin monet kerrat jo sanonut, että vielä se joku päivä, jos näitä hommia tekee, niin varmasti H-sarjalaisella ei päässyt sitten ihan työkseen tekemään. Kyllä tämmönen kone on tulossa tai on jo, niin voi sanoa, että ei huonolla aja. Tuossa tuli, oliko se nyt eilissä iltana vai toissa iltana, tuli Instagramissa hyvä huomio yhdeltä seuraajalta, että onko huomioinut, että mitenkä se oli kuullut jostain, että kannokossa ja epätasaisemmilla mailla niin tuo runkolukon ansiosta niin se kulkeminen on tasaisempaa. Ja se oli hyvä huomio, että en olisi itse koko silleen varmaan ihan heti edes tajunnut, että tosissaan niin tämä männöö tasaisemmin kannokossa ja tuommoisessa. Tää ei rytkytä niin paljon, että miellyttävämpi ajettava tämä on tuon runkolukon myötä, että semmonen huomio ja osoittautui todeksi kyllä. Äsken just mietin, että milloinka se 2017 joulukuussa tuli itse aloitettua nämä motohommat ja silloin sain 1170 ajokiksi ja siitä itse asiassa se ensimmäiset 2 videoa mulla täällä YouTubessa on siltä kyseiseltä E-mallilta tehtynä, niin on ne vaan mehtäkoneen kehitys niin ollut valtavan nopeata, miten paljon se on mennyt eteenpäin, että siinä ei vielä ollut kärkiohjausta ja muuta ja puhumattakaan mitä kaikkea se muutaman vuoden aikana näihin koneisiin on tullut, niin ihan sitä vaan ihmetellä sua, että miten nämä vaan kehittyy yhä kuskiystävällisimmäksi koneiksi, että kyllä näissä niinku ergonomiat on kehittynyt siitä ajasta, mitä itse on vasta muutama vuoden ollut tällä mehtäkoneen uralla. Niin otetaan puhelu tulloo, jatketaan kohta. No niin, jatketaanpa sitten. Puhelu puhuu välissä.
Joo, se on kyllä niin. H-sarja on kehittynyt kyllä varsin hyväksi ja tullaan vielä varmasti kehittymään tuossa. Kunhan ihmisiltä tullaan palautetta ja muuta koneesta. Sanotaan, että jonkun ajan päästä se on vielä entistä parempi kone tämä malli. Nehän päivittyy sitä mukaan. Kaiken näköisiä pieniä parannuksia tullaan. Se ei oo. Se on perusvalmis, mutta päivityksiä tullaan. H-sarja on kyllä vahvat suositukset, kyllä kannattaa. Porukan investoija vihreässä harvesteriin. Oliko siinä lahua? Ei oo lahua. Paljon on tullut viime aikoina seuraajia ja iso kiitos kaikille seuraajille tai tilloojille. 1900 meni rikki ja silloin kun tuo G-sarjalainen tuli, niin oiskohan mulla ollut vähän pialle 1000 ehkä, että onhan noita ainakin varmaan sieltä ajosta se 800 euroa jo tullut. Mukavaa palautetta on tullut jo. Ihmisiä selvästi vielä kiinnostaa videot. Niitäpä jatketaan sitten. Nyt on niin aika monta videoa vähälle aikaa tullut tehty. Seuraava video tulloo sitten. Joko tuo ensi viikolla sitten tulloo. Katsotaan mitenkä sua aikaiseksi tuossa. Ensi viikolla on piatehakkuuta ja harvennusta taitaa olla ja vähän kaiken näköistä hakkuumuotoa. Siitäpä sipastaan mänty poikke. Ei mennyt edes latva poikki. Tuolla tullut jyrkkä mutkani. Tää on tuon mittaa uusiksi, oli semmoista kyhmyoksua, että se monesti voi mitta karata missä. Tuossa tullut jyrkkä mutkani tuosta poikki. Seuraava mänty.
kuusi tuolta. Sitten roijautetaan tuolta mänty. Parruja kuitu. Tuosta tuo kuusi poikki. Se jäi vähän miettimään, että kuotus kovaa ei, mutta kyllähän se sitä vain kuo. Siitä seuraava kuusi. Nikkaasti. Siitä otetaan edelliskuusen latva vielä sai kuijun siitä ja tuossa on joku äissä kuotunut kuusen pätkä. Siitä on vielä iso mänty. Nätisti norija. Noin nikkaasti ja sitten on vielä 5 kuusta. Laitetaanpa ne tuonne suuntaan. Se ruppaa tämä työ mua päätökseen tulemaan. Kohti uusia seikkailuja huomenna sitten. Ei olla siinä. Alileus ei kannusta, niin saa katsella sitten. Tyväin kyllä, että ei lahoa oo. Täällä onneksi kovin pahasti on lahoja ollut. Tässä on vaan välilahoilla, kun on semmonen poikalukset. Onko se joskus lumituho ollut? Tää ei mikään lumituho.
joku vaurio joskus käynyt ilmeisesti. Ja viimeinen kuusi. No sehän meni okkevi. Ropsi lenti kannon taakse oikein nätisti. Tässäpä se oisi Savota nyt. Aika lailla valmis. Minä vielä käyn muutaman eri paikasta vähän kuivummaan ruvenneita kuusia tekemässä. Tässähän se on nyt loppuyhteenvedon aika H-sarjalaisesta toistaiseksi. Siinähän se on vielä. Pankkehan videolle peukalloa ylös tai alas ja tilatkehan kananvuotta. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Se on vaan peukkuu koneelle. Se on 5/5. Nähdäänpä siis. Ei kun hei vaan.